You here for the access codes? Peter. When I get the all clear, we'll give you the codes. Peter. Kyllä mä You kyllä need to be sure about that. Are you here for the... That was you, right? Peter. What you're getting into right now? Peter. We got it. Peter. FIB, what are Peter. Mitä helvettiä täällä on tapahtunut? Vittu, täällä on kaikki kuollut. Täällä on saatanasti poliiseja. Hyvin vittu raivohullua. No okei, mä en saanut omaa huoraa. Niin sä suutuit siitä. Nimi on kompleksi kyllä. Ja mulle ei... Voi herra jumala Jimi, täällä on saatanavoinen poliisioperaatio sen takia kun sä et saanut omaa huoraa. Mulla on 5 tähteä. Oi vittu sun kanssa. Ai vie toi paikka. Jimi, sä oot ihan mahdoton oikeesti. Mitä? Et sä voi pistää koko paikkaa saatana Mulla ei ole. hajalle kun sä et saa omaa huoraa. Vittu kun vittu. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop No nyt. Vittu tää oli random. Toi on vittu. No English. Ei se oo Epsaniasta. Ah. No English. No se Hablo Espanjol. Hei, se sano mä ääneen. Eiköhän se ymmärrä ton mitä mä pistin sille. Musta tuntuu se niinku... Mä en usko. Ah. Musta tuntuu se vähän niinku loukkaa sitä. Ah. Ei oo tulevassa eikä me tuodaan ensimmäinen torosta tänne noin. No sanokaa sit tarvitte. No we bang bang. Se ymmärsi sen! Sä oot kyllä Repe ihan vitu hirveä ihminen. Miten niin? No niin Jimi, nyt. Sä oot kyllä ihan vitu kamala ihminen. Eikä ole. Rypäys menee niinku... Hyvä suvet syönen monikulttuurinen ihminen. Get to the car. Mut meidän pitää ampua aikaa kun me mennään. Niin go. Joo, ei se ymmärtänyt. Ah. Vittu Repe. Hey! Out! I'm taking... Mä olin jo ulkona. Vittu ämmä. Saatana ämmä. Jep. Hakataan. Tulee Ei, mua hakataan kommentti. se. Help deliver the schedule to the planning room, okay? Well done. She's on the road. But now you gotta wait until the other teams deliver the schedule. Let's just hope they do it. Cause it's back to the start, do not pass go if they don't. Hihihihi. Onks tää se M-auto? Onko? On. Siitä saat saatana M. You don't fuck with us. Jep. No fuck Oda ei täällä sitä. näin. Wow! Siitä saat saatana huoran pedikka. Nyt meitä komentelee helvetti. No eikö se nyt syttynyt? Ei. No voi helvetti. Johan on kestävä auto. Jehehehe! Mulla on polttopullo valmiiksi. Oh fuck. Vittu mun ilme! Oho. Ai te ei tajuttu toi kämpälle ollenkaan. Ei. Ei. Meidän vaan polttaa autoa. Sano meille rumasti nyt.
Vittu reverkkaa yhden bensaa päälle ja mä etin polttopulla. Siitä sai mukava huono. Toivottavasti se nyt oppii olemaan. Horotsu. Vittu ämmä. Menispä mä persettää muualle. Tarvii meille tulla tulevana. Levittelee siipiä. Vittelee. Hei, hei, hei! Fucker! Mä menen eka! Mä menen eka! Get out the way, get out the way, bitch, get